ujo pikkupoika silloin lähti mukaan, niin sieltä sai semmoista itsetuntoa ja itseluottamustakin onnistumisista. Morjesta! Urheilulla on valtava vaikutus ihmisten hyvinvointiin ja sitä kautta iso arvo yhteiskunnalla. Esimerkiksi Joensuun lähialueen jalkapallossa on mukana noin 1500 lisenssipelaajaa. Ja sen lisäksi SROI-mallinnuksen mukaan Joensuun lähialueen jalkapallon arvo yhteiskunnalle on vuosittain noin 11 miljoonaa euroa, koostuen terveys-, sosiaalis- ja taloudellisista hyödyistä. Tämä on ihan huikea iso summa, ja sen lisäksi, että sillä on arvoa yhteiskunnalle, sillä voi olla elämänmittaista arvoa yksittäiselle henkilölle. Lähdetään kuuntelemaan tarinaa tästä aiheesta. Ampuri oli viemässä oma poikansa reeneihin, siinä olisiko 9-vuotias ollut, niin lähdin siihen mukaan. Ja tuohon Louhelan hiekalle sitä mentiin eka kerran. Siitä se lähti. Ujo pikkupoika silloin lähti mukaan, niin sieltä sai semmoista itsetuntoa ja itseluottamustakin onnistumisista. Ja tietysti siinä aika nopeasti oli sitten käyty jo pelaamassakin jossain muualla tästä maakunnassa, niin se oli jännää. Ja tämän päivän urheiluseurat on sellaisia, että niissä myös kasvatetaankin, että siellä huolehditaan, että käyttäydytään oikein ja odotetaan vuoroa ja opetellaan sitä yhdessä tekemistä. Ja myös tämmöisetkin tulee siellä esille tämän liikunnan riemun lisäksi. Täällä Joensuussa pelasin tosiaan ihan sinne aikuisien kynnyksellekin asti, että vielä nyt ikämiehissäkin. Meillä on siellä 2 vuoroa viikossa. Käydään siellä vaihtelevasti 50 pelaajaa, noin 50 pelaajaa on tuossa nimenhuudossa mukana ja osa aktiivisempia, osa sitten käy harvemmin. Ja jos kysyt tuolta harjoituksessa, niin tavoite, että ei kukaan loukkaannu reeneissä, mutta aika hauskaa yritetään pitää ja kuitenkin liikutaan siinä. Onhan se antanut paljon niitä ystäviä, ikuisia ystäviä ja kavereita ja nähnyt maailmaa niin kuin ulkomailla. Ja sieltä on tullut tämmöistä kokemusta, onnistumista, epäonnistumista, miten niitä käsitellään ja semmoista yhteisen tekemisen taitojahan sieltä on tullut. Ja se pukukoppielämä ja ne jutut ja ne niin on hienoa vastapainoa niin kuin tälle arjelle, mitä tämä on. Niin. Sellainen oli Veskun tarina, josta pystyi hyvin kuulemaan, että urheilun aloittaminen voi olla elämänmittainen päätös, jolla voi olla pitkiä positiivisia vaikutuksia ihmisen elämään. Nyt me halutaankin haastaa kaikki lasten vanhemmat ilmoittamaan oma superjunnu mukaan tänä syksynä urheiluseuratoimintaan mukaan. Viestin tueksi pyydämmekin nyt urheiluseuratoiminnassa jo mukana olevia perheitä, lapsia ja vanhempia kertomaan hyviä kokemuksia urheilun aloittamisesta. Ja hyvät kokemukset kommenttikenttään. Levitetään urheilun ilosanomaa yhdessä eteenpäin.